sanotaan nyt näin, että tämä ottelu ei välttämättä tarjonnut sitä kaikkea kauneintaan, kun kenttä oli mitä oli ja niin edelleen, mutta melkoinen trilleri ja loppuu vielä melkoista draamaa. Miten sä toi 90 näit? No oli kyllä trilleri ainakin, että ei. Aika sekavaa peliä tietty, kenttäkin vaikeutti, mutta oli toi aikamoinen pettymys ainakin meidän puolelle. Eka johdetaan 2-0 ja sitten päästään tasoihin ja sitten päästään vielä 2 minuuttia ennen loppujohtoon ja sitten pelataan hetki vajaali ja en tiedä kuinka minuuttia tuli lisäaikaa, varmaan 13. Sitten päästään 3-3. Aika sanattomaksi vetää. Useasti kommentoitiin tässä Sonja Boströmin keskikentän kaksikkoa, varsinkin ensimmäisellä puolella, ja tuntui, että veitte tätä Eremenko-Kruhlan kokeneempaa kaksittoa välillä kuin Pässiä narussa, niin se oli varmaan Boströmin kanssa kiva pelata. Te pelasitte aivan älyttömän hyvin, kimppa. Joo, kiitos. Oli kyllä kenttää nähden, oli itsekin yllättynyt, että kuinka hyvin pystyttiin sitten loppujen lopuksi palloa pitää ja liikuttaa. Et oli kyllä kiva pelata Boströmin kanssa. Tuossa teidän jengissä muutenkin on aika paljon, jos ajatellaan Pöysä 20-vuotias, sää 20V, Boström 17, Pippola 18 ja näin, teillä on aika paljon, niin varmaan myös tulee sieltä tietoa tavalla, olette tuttuja jätkiä toisillenne ja sitä kautta on kiva nyt sitten jauhaa myös miehissä, niin mitä sä näet tuonne Tepsin joukkueen kokonaisuudessa, siinä on vissi ihan kiva olla mukana. On kyllä kiva olla mukana, että aika rajusti muuttui toi ikäkeskiarvo täksi vuodeksi. Se tietty tuo varmaan omat haasteet just tämmöisiin tiukkoihin peleihin, missä pitäisi olla kova lopus, mutta kyllä mä uskon, että me saadaan tästä vielä hyvä kausi. Aivan varmasti. Jos puhutaan nyt sitten siihen tulevaan, niin mitä sä sanoisit? Mitä nyt ensimmäisenä lähettää, kun ajellaan ensin nyt Länsi-Rannikkoa pitkin etelään, niin mitä siinä sen jälkeen lähdetään miettimään tulevia pelejä varten? No tästä pelistä ainakin toi boksin puolustaminen pitäisi kyllä, että kaikki maalit aikalaan samanlaisia. Mun mielestä siellä oli ehkä yksi jarojätkä jokaisessa tilanteessa ja meillä oli 3. Että selvyyttä siihen. Aikaisemmissa peleissä ollaan puolustettu hyvin, mutta tänään oli kyllä surkeat puolustamista siinä mielessä. Ja sitten perinteisesti loppuun annetaan puheenvuoro myös kommentaattorille. Tällä kertaa Niklas Videskog meillä studiossa. Mitä haluaisit kysyä Santeri Pohjalaisesta, niin kuin päästään kaveri suihkun puolelle? Joo, ei. Onneksi olkoon sitä hyvästä pelistä keskikentällä. Että mun mielestä te voititte kaksinkamppailuja aivan mielettömän hyvin ja nuoresta. Mutta oliko semmoinen tunne siinä lopussa, että siinä vähän paketettiin liikaa ja annettiin Jarolle pikkusen saumaa tulla siihen peliin mukaan? Kyllä siinä ehkä vähän niin kävi. Yksi jätkä lähti, pelattiin vajaan se loppu ja jouduttiin ehkä liikaa sit perääntymään. Et kyllä se oli tosi sekava se loppu ja se oli, en osaa sit sen enempää sanoa. Kyllä. Kiitoksia oikein paljon, Santeri Pohjalainen, ja vielä kerran onnittelut hyvästä pelistä sinulle. Kiitos.